Ymmärsikö oikein, kun noit sun juttuja on lukenut, kirjoja ja kaikkea, niin, ja jokainen meistä toivottavasti on pienenä lukenut Akuankkaa, niin siinähän karhukopla karkas vankilasta monta kertaa silleen, että ne viilasi ne kalterit ja tuli lakanalla alas. Eikö säkin ole joskus kerran tullut samalla lailla? Oliko se Helsingissä vai? Joo, Sörkässä. Pari kertaa. Mutta miten tuommoinen niin mahdollista? Mä luulin, että se on vain tämmöistä sarjakuvahommaa. No siinä saatiin kyllä aika paljon sisäpuolista apua, että tuli jätkiä, jotka auttoi. Ja suuri kiitos heille vielä näinkin, että yksin se ei olisi ollut mahdollista, että siinä tarvitaan ulkopuolista apua ja just sisäpuolista apua, että just rautasahan teriä ja kaikkea tämmöistä, mutta mä keräsin niitä 5 vuotta, piilotin niitä, koska Sörkkä oli mun sijoituspaikka ja mä ajattelin, että sieltä mä karkaan sitten ihan viimeiseksi, sehän piti olla niin sanottu huippuvarma vankila ja siellä oli kaiken maailman sähköhärpäkkejä ja oli näitä tärryhälyjä ja lämpöhälyjä ja kaikkia mahdollisia, 36 muistaakseni kameraa ja näin, mutta heikoin on aina se ihminen, että sitten kun ei karkaamisia tapahdu moniin vuosiin, niin ihminen ikään kuin tuudittautuu siihen uskoon, että jos tulee häly, niin se on valehäly sitten tai vastaavaa ja yöllä, kun oli henkilökuntaa, niin niillä oli sitten omat sängyt ja missä ne oli. Ja ei siellä kovin moni jaksanut istua siellä monitorien ääressä. Et ne oli todennäköisesti sitten nukkumassa, niin ei niitä pakoja sitten havaittu. Ja tuommoinen, se, niin kuin tietysti ollaankin tässä jo käyty läpi, niin se jännitys on aina se yksi juttu, mikä tuommoisissa on ollut. Mutta se fiilis, kun sen on monta kertaa tehnyt, että sitten kun ikään kuin, että nyt mä oon vapaa. Mitä siinä tulee ensimmäisenä mieleen, että okei, mennään vähän kauemmas varmaan siitä vankilasta, ettei jäädä siihen vetää voiton tanssi? No, silloin kun ollut pitkään kiinni ja näin päin pois ja sanoin, että menee jopa vuosia, että sä et näe edes taivasta, että jos sä oot eristettynä ollut silleen, että mullakin oli 3-kertaiset kalterit siinä ikkunassa ja sitten oli vielä semmoinen peltilevy, missä oli 2 millin reijät vaan porattu niin sanottuja ilmareikiä siinä ikkunan edessä, että ei nähnyt ulos eikä mitään. Ja mä olin semmoisessa karhukopissa monissa vankiloissa, niin silloin kun sä et näe enää, sä et näe niin kuin onko kesä, onko talvi, eikä mitään pysty, tämmöisiä merkkejä ei pysty nauttimaan siitä luonnosta eikä mitään, niin se fiilis sitten, kun pääsee sieltä pois ja pääsee jonnekin luonnon kesken kalastamaan, soutamaan, kuulee lintujen ääneen, tuntee niitä tuoksuja ja kaikkia, että keväälläkin, jos karkas tai kesällä, ja sä tunnet, niin kuin näet se kaikki ympärillä oleva luonto, niin se on niin mahtava fiilis, että ei sitä niin kuin voi kuvailla ihmiselle, joka ei sitä ole kokenut. Asenne on rock. Radio Rock.